Moi. Hello ihmiset, mä oon Elina ja tässä tulee kesä My Day, eikun vlogi, itse. Uusi yritys, eli tässä tulee tämmönen kesä vlogi, ei oo siis ihan My Day, koska kello on jotain 5 tai jotain tämmöstä illalla. Niin tässä tulee tämmönen kesä-ilta-vlogi, että mikä on tämmönen mun tyypillinen kesä tai yökautta ilta. Eli me ollaan nyt tänään päivällä. Joo, siis oikeesti oli niin hauskaa. Me oltiin kalastamassa ja oikeesti mä sain semmosen ihan jättikuhan ja siis me syötiin sitä tänään, se oli niin hyvää. Ai niin, muuten mä discoverasin uuden hidden talentin, siis mä oon niin hyvä niinku kokkaamaan kalaa ja niinku just pyydystettyä. Ja kalastamaan rauhallisesti hidden tilassa. Kiitos. Oikeesti se oli niin semmoista terapeuttista, mä vaan niinku olin silleen. Kuha on hyvä sää. Mä oon kertonut. Joo, äitillä on tänään tullut ihan sikana noita kuha-vitsejä. Niinku siis silleen, että se on jotenkin silleen, että kala on hyvä, kuha sen maustaa oikeesti. Kaikki tämmösiä oikeesti. Mun ne on ihan niin kuin ne semmosia dad jokes, mutta joo, me ollaan nyt siis matkalla barretunnille. Mulla on tässä kaikki tarvittavat. Ja siis me ollaan menossa hotbarreen, eli siellä hikoillaan. Äidille soittaa joku, niin nähdään barressa. Huhhuh, me just tultiin barretunnilta. Ja täällä häikäsee ihan sikana, aurinko on tosi porottaa tossa, niin mä en edes tiedä, näettekö te mua, että mä oikein sen suuntaan, mutta siis oikeesti oli ihan superkivaa, mut tuli niin hiki, tuli niin kuuma, ja tota, joo. Mut oli niin ihanaa, siis oikeesti mun ihan valu hiki, mä en pystynyt kuvaa sitä, koska niinku ei siinä keskellä oikein voi kuvata niinku keskistä tuntia, mutta niinku joo, huhhuh, mut oli ihanaa. Äiti, mitkä fiilikset? Musta tuntui silloin, kun sanottiin, että nyt tulee uintiliike niillä painoilla, että me niinku uitiin, kun oli kaikki niin paljon hikiä ja valuu, niin sit kyllä. Siellä oli niinku märkää. Olen samaa mieltä. Okay. Sit kotiin. Ei kun XXL. Ei joo, XXL. Me tarvitaan, siis me äidin kanssa harrastaa pesistä. Me ollaan niinku semmosen naistiimin kanssa, niinku, että monta naista meitä on jotain. Ehkä 10-15 tai semmoista, niin sitten siis ihan niinku amatööristi, ihan leikkimielisesti mennään niinku pelaamaan, mutta se on niinku niin hauska. Me ollaan tosi kilpailuhenkisiä, me häkeään täysillä. Ja tota, murska voitto. Mutta siis se on niinku ihan superkiva ja oikeesti mä tykkään pesiksestä niinku ihan super paljon nykyään. Ja me sit tota, ollaan menossa XXL hakemaan uusi pesisräpylä. Ja mulle sadehousut. Ja sulle sadehousut, koska toi äiti on menossa semmoselle ihmeen retriitille. Joo, siis mun äiti käy välillä niinku kaikki retriiteillä. Eli semmosille niinku, missä ne halaa puita ja sitten tekee jotain metsäjogaa alasti ja sitten niinku kaikkea tämmöstä. Niinku tota, mitä jotain ihme rituaaleja ja tämmöstä. Ei oo tommosta. mun niinku mielessä on tommosta. No selit, minkälaista se on sun retriitti? No sellaista niinku hyvinvointia ja just täynnä rakkautta ja kaikki ihania tunnelukkoluentoja ja hyviä keskusteluja ja kaikkea. Eli kaikkea mitä mä just sanoin. Ihailetko sun kulmakarvoja? Ja mun ripsiin. Sulla on pitkät laajaiset ripset. Kiitos. Sulla on ihanat silmät. Mulla on niin vaaleat ripset ja kulmakarvat, niin ne on jotkut aina kysyy kommenteissa, että missä mun kulmakarvat on. Ne on, mutta ne on vaan niin vaaleat, niin ne ei näy. Ellen mä vähän niitä laittaa. Ellen mä oon niitä laittaa. Niin, joo. Niin. Kumpi? Nää on upeita. Tällä vois silleen kunnolla pyöräillä ihan niinku tyylikkäästi. Wow. Et oikeesti, tää on oikeesti tosi kiva. Mä käyttäisin tätä. Mut tää ehkä tota, mä rakastan dinosauruksia, mutta tää on ehkä vähän yhä mulle.
Nyt on siis saavuttu... Oikeesti Teppi on niin Teppi onkin ihana, mä rakastan nyt pitkälle sun. Nyt me ollaan saavuttu XXLään ja tulemisestä mammalle housut. Ja sitten... Mikä tän nimi on? Pesis. Räpylä. Joo. Siis mun äidin kaveri antoi sille ihan supertarkat ohjeet, että minkälaiset housut sen pitää etsiä. Että niinku tässä kohtaa pitää olla sama joku renni, sitten pitää olla joku tietyn tapaiset lahkeet ja kaikkea, niin täytyy yrittää metsästää semmosia. Eiks nää sovituskavit näytä ihan rakennustyömaalta? Siis niinku... On, mut oikeesti propsit niinku XXL:lle, että on niinku jotain erilaista. Mut niinku mä en aluksi niinku tiennyt ihan sovituskavit. Mä kysyin myyjältä, että onks näillä, tai kysyin niinku, että missä on että niillä niinku pesäpalloräpylät, mutta niillä ei oo ollenkaan. Niin niinku räy. What kind of star is this? Mhm. Oikeesti siis mä niin haluan kotiin. Mun äiti vie sovittaa miljoonia eri vaatteita. Te ette usko tätä, mutta me vihdoinkin päästiin ulos kaupasta. Shopped. Vapaus. Kyllä. Äiti todellakin noudatti näitä ohjeita. Äiti osti nyt nää loppujen lopuksi. Ja sitten suunnataan kotiin. Mua harmittaa, kun ei ollut sitä väriä. Niin, siis siellä oli semmoset sikivät liilat, mun eikä kestänyt, ne ei kestänyt sitä kävettä. Onneksi mustat. Kyllä. Niin, todellakin. Mut joo. Mä just tajusin, että tää ei olekaan XXL, tää on Stadium Outlet. Mä koko ajan puhuin XXL:stä, mut joo. Tää on Stadium. Nyt on saavuttu kotiin ja... Joo, katsotaan mitä me nyt teemme. Itse asiassa on varma. Mm. Mä nyt popsin tässä mansikoita. Ja... Kello on nyt 8:15. Niin katsotaan, mitä mä sitten teen. Mä oon nyt katsomassa Desperate Housewives, ja siis mä niin pitkään olin silleen, että et ei ole varmaan mun tyyppinen sarja, kun mä en ollut siis vielä kattonut, mutta sitten Sofia, mun pikkusisko, oli silleen niin kuin, että aah joo, niin sun on pakko katsoa, sä varmasti rakastit sitä. Se oli oikeassa, se on niin hyvä. Ai niin, mä syön jätskiin. Mä tulin nyt alas. Mä katsoin siis Desperate Housewivesia vähän liian monta jaksoa. Ja mä oon nyt menossa nukkumaan. Niin, ilta toimii. Mä kävin jo suihkussa silloin, kun mä tulin kotiin baarista, joten nyt menen vaan nukkumaan. Ihanaa. Siis tää näyttää aika järkyttävältä, mutta mä oon ottanut projektiksi käydä läpi mun vaatekaapin. Ja mun lattia näyttää tältä. Mut joo, mä teen silleen, että mä käyn läpi niin kuin ennäs yhden osion kerrallaan, enkä vaan viskaa kaikki vaatteet lattialle niin kuin kerralla, kun muuten siitä ei tule mitään. Niin nyt mä oon käynyt läpi niin kuin 2 osioa. Ja nyt käydään läpi seuraavat. Kiitos paljon, kun katsoitte tän videon. Tää taisi olla tämmönen tällä kertaa. Mä menen nyt nukkumaan. Ja kiitos paljon, kun katsoitte. Nähdään seuraavassa. Mutta peukuta tää video, tilaa mun kanava ja käy ihmeessä seuraa mua Instassa. Yes. Moikka!